henkilökunta paikalla. Karkuu sieltä niinkö? Joo. Tämä laitoksen. Tislattumaa vettä tässä tehdään. Olepas nyt tavarat Virkamiehet, vaikka maistatte kuin minua. Niin virkamiehen ryhmä. Loppu. Tunne kyytiin. Annapas tähän se pullo. En. Kyllä. Lainata voi, mutta en kokonaan. No laina. Aina. Katsotaan kun mihin pääsee. Tuonne meni virkamiehen ryhmä nyt. Niin. Joo. Sinne kyytiin. Joo. Mikä muu henkilökunta on? Muu Nyt siinä. meni tuonne. Missä? Miteksi? Se korjata kyllä. Nyt! Pojat! Pojat! Kuka omistaa tuota laitoksia? Minä tulin paikalle vaan. Ja minäkin tulin pitämään keittäjätä. Maistiaisia. Mamaisia. Siellä hyvä. Vähän tämä aitoa tavarata on. Mutta ei ole näin hyvä. No, mistä se on sitten? Eikö se ole tästä? Ei. Aikaisempaa tuotosta. Missä? Ei kun viimeisempää tuosta. Veikkulan miehet puhuu, että sinä oot... Pistettiin vaan niinku syötiksi aikaisempikin. Joo, Veikkulan miehet sanoo, että kun he tähän viitettiin tämmönen näin, niin että täällä on kanssa useampi kerta... Veikkulan miesten sikuna siinä on. Tämä mitään sikunaa ole. Onhan se. No. Tähän verrattuna ainakin. No niin. Tähän me tälle nyt tehtiin. No minä pistän tuonne sen virkamiehen ryhmän talteen. Ja sitten minä taas lähden. Oi voi. Joo. Tämä on ollut pitkään käytössä. Nyt onhan tämä tietenkin. Tietenkinhän tämä on ollut. Minä en saa mikään. Elä perkele! Hyvä pytty! En minä pyttyä hakan. Tuolta sitten no. Ruisleipäkin meni ihan pilaan. No se on paistunutta ruisleipää se. Niin, mutta ei enää voi syödä. No kyllä sinä saat sinä muuta kakkua. Otetaan sitten mukaan. Sinä saat muuta kakkua ihan Niin, tarpeeksi. mutta otetaan tämäkin mukaan. Se muu kakku ei oo yhtä hyvää. On se. Valtion kakku on kuule hyvä. Joo. Ja pitkä. No. Onko sillä paljon ainetta tuolla? No ei siellä. Tässähän se on pullossa jo. Pullossa, joo. Sitten talteen. Äläkä riko pahasti. En pahasti riko, mutta otetaan muistoksi tämä. No otetaan sitten. Nyt et karkaa mihinkään. Ei kertaakaan. No niin. Ai semmosia peliä. Tämä onkin, joo se on ihan loppu. Ja nyt alan mennä. Ei siellä mitään. Enhän kyllä. No. Hakkaranpaistoon pääsin. Minnekä sinä jäit? Nyt on sinun vuorossa. Sinne meni virkamiehen ryhmä taas. Sinä saat ottaa tuon minekään. Vie se talteen, siinä ei tuo enempää ole. Mistä jouet tulee? En minä siellä kauan. Sinä tässä touhussa mukana. En ollut, kyllä tuli ihan sattumalta ollut paikalla. Tiedätkö sinä ketään muita tässä on mukana? En kyllä tullut. Et tunne ollenkaan. Joo, sattumalta eksyt tänne mettään. Joo. Minäpä tunne. Tunne. No niin. Nyt. Alahan tulla kyytiin. Sinä osaat vahtia tuleen sitten, ettei se leviä, kun se on tähänkin asti vahtinut. Aikanne sillä aikaa. Joo. Jaha, onhan se tää. Tämä on tallessa. Onko isompaa varastoa missään? Ei ole rinteellä. Ei oo mitään, niinkö? Näkyy vesiastioita on. Vesiastioita, joo. Vettä se on. Kyllä se on vettä. Joko se nimismies on iskenyt? Kyllä. Täällä on hävitetty nyt. Herranaako se tuo vettä ja myöhästä? Joo.
No niin, täällä on itse Panimon mestari. Minä. Niin. Taas on syyttömiä. On se kumma, että syyttömiä aina. Niin no, sinne meni taas virkamiehen ryhmä. Minä otan. Et sinä enää ota mitään. Annahan mullekin vähän. Yhden kerran, mutta et kaajamaa. Ei tuommoista voi juu. Ei, kyllä tätä joutuu pureksimaan. Joo. No niin. Selvä. Ja nyt ukot kotia. Kun ei tämä enempää ainetta on vielä, niin minä lähden kutkaan sitä viemään. Niin no, ja kunhan sinne joutilaampiakin. Onhan joutilaampiakin, juu. Selvä. Mutta tämä loppu tältä paikkaan tämä tuotantolaitos. Katsotaan mistä löydetään seuraava. Riittääkö jos me 10 senttiä siirretään? Ei 10 senttiä. 15 senttiä sitten siirrät kun mennään takaisin. Joo. No niin.